Arvoisa rouva puhemies! Niin, tämä taloudellinen tilanne ei varmasti tullut nykyisellekään hallitukselle täytenä yllätyksenä, vaan kyllähän tosiasia oli se, että teidän puheenne ennen vaaleja olivat liian suuria. Te ette saa velkalaivaa kääntymään, koska ensi vuonnakin otetaan velkaa 11 miljardia euroa. Totta kai siihen vaikuttaa korkojen nousu. Siihen vaikutti muuten viime vaalikaudella aika vaikeat tilanteet, ettei hirvittävästi koronasta ollut vetoapua. Mutta ne veropoliittiset ja fiskaalipäätökset, mitä te teette hallituksessa, niin ne on ollut poliittisia päätöksiä. Ja te kevennätte myös veroja velaksi. Se, että te olette päättäneet keventää vaikkapa solidaarisuusveroa niin, että ei ainoastaan 80 000 tienaavat, vaan 150 000 tienaavat ihmiset saavat kevyemmin verotettua rahaa. Tai että te kevennätte vaikkapa oluen verotusta sen sijaan, että te olisitte vaikkapa laittaneet sen ammattidieselin esityksen eduskuntaan eteenpäin, mikä siellä kuitenkin valmiina jo ollut. Nämä kaikki ovat olleet poliittisia päätöksiä. Miksi priorisoitte solidaarisuusveron alarajaa ja vaikkapa olutveroa ammattidieselin edelle? Arvoisa rouva puhemies, minun pitää hieman hämmästellä tätä keskustan lähestymistapaa tähän kysymykseen. Ensin te aloitatte kuvaamalla suhdannetta ja esittämällä, miksi hallitus ei tarjoa tähän jonkinlaista tukipolitiikkaa. Sen jälkeen te arvostelette sitä, että me otamme lisää lainaa ja meidän alijäämämme on ensi vuonna liian suuri. Kyllä, se on yli 11 miljardia. Siitä yli 3 miljardia selittyy esimerkiksi näillä valtionlainan koroilla. Meidän valtionlainan määrä yli 150 miljardia, siinä todella on maksettavaa niin nykyisille sukupolville kuin seuraaville. Samaan aikaan valtion muut takausvastuut, joita on eri suuntiin, vaikkapa Euroopan unionin suuntaan, ovat merkittäviä. Samaan aikaan edellisen hallituksen tekemä sote-uudistus, sen rahoituslaki ja hyvinvointialueiden tilanne vaikuttaa alijäämään, vaikuttaa vielä 4 vuoden päästä. Mutta kun katsotaan näitä rahasummia, joita edustaja kysymyksessään nosti esille, niin valitettavasti solidaarisuusveron alarajan nostamisella, puhumattakaan olutveron laskemisella, nämä eivät ole lainkaan samassa mittakaavassa tämän lainan, jota te esititte meidän kritiikiksemme. Kannattaa katsoa sieltä hallitusohjelmasta tai budjettikirjasta, minkälaista summista puhutaan. Puhutaanko kymmenistä miljoonista ja kuinka monta nollaa on sitten miljardissa?